Kristillinen seurakunta on Jumalan kansa ja Kristuksen ruumis. Se on elävistä kivistä tehty temppeli, jonka kulmakivenä on itse Kristus Jeesus. Kasteessa meidät kaikki on kutsuttu Jumalan palvelijoiksi. Me kaikki olemme saaneet tehtävän viedä evankeliumi kaikille kansoille, opettaa niitä noudattamaan Kristuksen tahtoa ja kiittää Jumalaa hänen hyvistä teoistaan. Kirkko on uskon ja rakkauden yhteisö. Toteuttaakseen tehtävänsä kirkko kutsuu työntekijöitä diakonian virkaan. Tänään heidät vihitään apostolisen perinteen mukaisesti kätten päälle panemisella ja rukouksella palvelemaan Kristuksen kirkkoa maailmassa. Pyydän nyt tämän Jumalan palveluksen notaaria Pia Sahia lukemaan diakonian virkaan vihittävien nimet ja ne tehtävät, joihin heidät on määrätty. Kirsi-Maria Anneli Turunen, joka on saanut kutsun Lapinlahden Varpaisjärven seurakuntaan diakonian virkaan. Ja Ellen Marketta Mantsinen, joka on saanut kutsun Rautavaaran seurakuntaan diakonian virkaan. Rakkaat kristityt, olemme tässä juhlassa kaikkivaltiaan ja hyvän Jumalan kasvojen edessä. Jumala on pyhä ja hänen kirkkautensa täyttää koko maan piirin. Ilman häntä me kuljemme pimeässä. Sen vuoksi tunnustakaamme hänelle nyt syntimme ja syyllisyytemme yhteen ääneen näin sanoen. Herra, minä tunnustan sinun totuutesi valossa, että olen tehnyt syntiä ajatuksin ja sanoin, teoin ja laiminlyönnein. Minun tulisi rakastaa sinua, Jumalani ja vapahtajani, yli kaiken, mutta olen rakastanut itseäni enemmän kuin sinua. Sinä olet antanut minulle lähimmäisen, että rakastaisin häntä niin kuin itseäni. Olen kuitenkin ollut itsekäs ja käteni on ollut hidas auttamaan. Sen tähden käyn eteesi ja tunnustan syntini ja syyllisyyteni. Tuomitse minut, Jumala, mutta älä hylkää minua. Minulla ei ole mitään muuta pakopaikkaa kuin sinun sanomaton laupeutesi. Herra on lähellä niitä, joilla on särkynyt sydän. Hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Jeesuksen Kristuksen palvelijana vakuutan sinulle, että Jumala antaa armossaan kaikki sinun syntisi anteeksi, poikansa Jeesuksen Kristuksen tähden. Herra
Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isämme. Tänään me kiitämme sinua siitä, että Kristuksessa olet osoittanut meille rakkautesi ja voimasi. Ja että yhä edelleen lähetät palvelijoitasi rakkauden työhön. Me rukoilemme, katso armollisesti sisariimme, jotka tänään vihitään palvelun virkaan. Anna heille pyhän henkesi lahja. Opeta heitä ja meitä kaikkia näkemään lähimmäistemme hätä ja auta meitä kantamaan toinen toistemme taakkoja. Tätä pyydämme Jeesuksen Kristuksen, Herramme ja Vapahtajamme tähden. Sitten hiljennymme kuulemaan Jumalan sanaa. Kuulkaamme Jumalan sanaa profeetta Jeremian kirjasta luvusta 9. Näin sanoo Herra, älköön viisas kerskuko viisaudellaan, älköön väkevä voimillaan, älköön rikas rikkaudellaan. Joka haluaa kerskua, kerskukoon sillä, että tuntee minut, ja tietää, mitä minä tahdon, sillä minä olen Herra. Minun tekoni maan päällä ovat uskollisuuden, oikeuden ja varshurskauden tekoja. Niitä minä tahdon myös teiltä, sanoo Herra. Tämä on Jumalan sana.
korinttialaisille luvussa 9. Tiedättehän, että vaikka juoksukilpailuissa kaikki juoksevat, vain yksi saa palkinnon. Juoskaa siis niin, että voitatte sen. Jokainen kilpailija noudattaa lujaa itsekuria. Juoksijat saavuttaakseen katoavan seppeleen, me saadaksemme katoamattoman. Minä en siis juokse päämäärättömästi, enkä nyrkkeillessäni huido ilmaan. Kohdistan iskut omaan ruumiiseeni ja pakotan sen tottelemaan, jottei itseäni lopulta hylättäisi, minua, joka olen kutsunut muita kilpailuun. Tämä on Jumalan sana. Kuulkaamme tämän pyhänpäivän evankeliumia Matteuksen mukaan luvusta 20. Jeesus sanoi, taivasten valtakuntaa voi verrata isäntään, joka aamuvarhaisella lähti palkkaamaan työmiehiä viinitarhaansa. Hän sopi miesten kanssa,
1 denaarin päiväpalkasta ja lähetti heidät viinitarhaan. Päivän 3. tunnilla hän lähti taas ulos ja näki, että torilla seisoi vielä miehiä jouten. Menkää tekin viinitarhaan, hän sanoi heille. Minä maksan teille sen, mitä kuuluu maksaa. Miehet lähtivät. 6. ja 9. tunnin aikaan isäntä lähti taas ulos ja teki samoin. Kun hän sitten meni ulos 11. tunnilla, hän näki vieläkin muutamia joutilaita ja kysyi heiltä, miksi te seisotte täällä kaiken päivää toimettomina? Kukaan ei ole palkannut meitä, he vastasivat. Hän sanoi miehille, menkää tekin minun viinitarhaani. Kun sitten tuli ilta, viinitarhan omistaja sanoi tilanhoitajalleen, kutsu työmiehet ja maksa heille palkka, viimeksi tulleille ensin ja ensimmäisille vasta sitten. Ne, jotka oli palkattu 11 tunnilla, tulivat ja saivat kukin denaarinsa. Kun ensiksi palkatut tulivat, he luulivat saavansa enemmän, mutta hekin saivat vain denaarin. Silloin he nostivat metelin ja sanoivat isännälle, nämä viimeksi tulleet tekivät työtä 1 ainoan tunnin, ja silti sinä annat heille saman kuin meille, jotka olemme kantaneet päivän kuorman ja helteen. Mutta isäntä sanoi yhdelle miehistä, ystäväni, enhän minä tee sinulle vääryyttä, emmekö me sopineet denaarista? Ota omasi ja mene. Minä tahdon maksaa tälle viimeksi tulleelle saman kuin sinulle, ja kai minä saan omallani tehdä mitä haluan. Katsotko sinä karsaasti sitä, että minä olen hyvä? Näin viimeiset tulevat ensimmäiseksi ja ensimmäiset viimeiseksi. Kunnioitetut seurakuntalaiset ja rakkaat diakonian virkaa vihittävät Kirsi, Maria ja Elli. Viime viikolla on jännityksellä seurattu uutisia työmarkkinaneuvotteluiden etenemisestä tai oikeastaan takkuamisesta. Lakkoja on luvassa. Neuvotteluissa etsitään reilua ja tasapainoista ratkaisua palkkatasosta ja muista työehdoista. Myös tuossa äskeisessä päivän evankeliumissa taustalla on kysymys siitä, että mikä on reiluuden ja armollisuuden suhde. Jeesus kertoo vertauksen viinitarhan isännän vähän poikkeavasta henkilöstöpolitiikasta. Rekrytointi eli työtehtävän palkkaaminen oli tuohon aikaan aika suoraviivasta. Aamuvarhaisella, kellohan yleensä nousi noin 6 kantturassa, niin työtä vailla olevat menivät torille. Ja heidän työpanostaan tarvitsevat palkkasivat sieltä sitten joutilaita töihin. Ja 2-vuotisen tupon ja pysyvän viran sijasta niin työsopimus saattoi olla vain päivän mittainen. Maksan sinulle päiväpalkaksi denaarin, tuletko töihin? Jeesus itse oli isänsä Joosefin tavoin teknon, eli rakentaja, siis ei puuseppä, vaan rakentaja. 500 asukkaan Nasaretissa tuskin oli rakentajille säännöllisiä töitä. Mutta 6 kilometrin päässä Herodes Antipas rakensi kiivaasti Seforiksen kaupunkia, jossa oli pian 20 000 asukasta. Ja vaikka Uudessa testamentissa ei mainita Seforiksen kaupunkia, niin on aika varmaa, että ennen julkisen toimintansa alkua nuori Jeesus ja Joosef kävivät Seforiksessa töissä. He olivat siis raksamiehiä. Havainnollistetaanpa Jeesuksen vertausta.
siinä aamukuudelta rekrytoidut tekivät töitä iltakuuteen, jolloin aurinko laski, eli siis 12-tuntisen päivän. Suomessa keskimääräinen tuntipalkka yksityisellä sektorilla oli 16,8 euroa viime vuonna. Eli nykytasolla he ansaitsisivat päivässä siten 201 euroa. Viinitarha isäntä palkkaa lisää työntekijöitä aamu 9, sitten myöhemmin vielä puolen päivän aikoihin, eli he tekevät 9 ja 6-tuntisen työpäivän. Ja vielä ilta 5 hän palkkaa muutaman joutilaan, niin kuin tuossa sanotaan, joutilaan 1 tunnin ajaksi, ennen kuin aurinko laskee ja työpäivä päättyy. Ja vertauksessa viinitarha isäntä maksaa lopulta kaikille sen 201 euroa. Siis kaikille. Onko tämä reilua? Tämä nimenomaan ei ole reilua. Eikö niin? Arkijärki ja meidän jotenkin moraalinen tajumme sanovat meille, että tämä ei ole reilua. Eikä arkijärki ole muuttunut 2000 vuodessa, koska vertauksessa pisimmän työpäivän tehneet alkavat tietenkin nurista sanomalla, että nämä viimeksi tulleet tekivät töitä 1 ainoan tunnin. Ja silti sinä annat heille saman kuin meille, jotka olemme kantaneet koko päivän kuorman ja helteen. Ihmisen välillä toimii ansaintaan perustuva logiikka. Arkijärki sanoo, että samasta työstä sama palkka. Ja sille, kuka tekee 12 tuntia, pitää maksaa 12 kertaa enemmän kuin 1 tunnin tekevälle. Sellainen on reilua, eikö niin? Enkä minä oikeastaan voi itsekään suositella mitään muuta kenellekään yrityksille, enkä kyllä itse asiassa seurakunnillekaan. Itse asiassa myös kirkon virkaehto ja työsopimus perustuvat tälle logiikalle. Viime päivinä NATO-maat ovat kiistelleet siitä, että mikä on jäsenvaltioille reilu osuus puolustusmenoista. Yhdysvallat vähän syyttelee joitakin Euroopan maita vapaamatkustajuudesta, kun ne eivät käytä sovittua osuutta puolustusmenoihin, jolloin muut maat joutuvat kantamaan suuremman taakan. Ja mittakaava on tietysti eri, mutta sen taustalla oleva logiikka, ansainnan logiikka on ihan sama. Jeesuksen vertauksen pointti on tämä. Jumala noudattaa toisenlaista logiikkaa. Sanotaan sitä vaikka armon logiikaksi. Hän lahjoittaa maksimaalisen palkan kaikille. Sille, joka teki paljon ja sille, joka teki vähemmän. Hän ei vähennä reilua korvausta siltä, joka teki pitkän päivän. Eikä hän maksa pienempää palkkaa sille, joka teki lyhyen päivän. Hän antaa ja lahjoittaa maksimaalisesti kaikille. Vertauksen viesti on itse asiassa sama kuin tuhlaajapoika-vertauksen, jossa kunnollinen veli nautti kaikista isän talon eduista. Ja kun tuhlaajapoika katui, niin myöskin hänelle tarjottiin kaikki talon edut, ilman mitään pienennöksiä tai asteeroja kunnolliseen veljeen verrattuna. Loukkaako tämä meidän oikeustajuamme? Ehkä, mutta kannattaa olla varovainen. Jos Jumala katsoisi meitä ja pelastaisi meidät tämän ansainnan logiikan mukaan, siis sellaisen ansainnan logiikan mukaan, jonka perusteella me ihmiset koemme reiluutta ihmisten kesken, niin kuka silloin kestää? Kuka meistä voi silloin kestää? Mitä ansioita ja saavutuksia meillä on Jumala eteen vietävänä? Kuka meistä voi sanoa, minä olen mitä ahkerin ja kunnollisin, minä olen Jumalan edessä oikeutettu kaikkiin etuihin ja täyteen palkkaan?
Jeesuksen opetus sisältää radikaalin sanoman Jumalan armosta. Jumala toimii kuten viinitarhan lempeä isäntä. Hän on hyvä kaikille. Hän maksaa täyden palkan kaikille. Ei työpäivän pituuden eikä työntekijän ahkeruuden tai työsuorituksen perusteella, vaan yksin omaan jumalallisen hyvyytensä, oman armonsa, oman ihmisrakkautensa, oman päätöksensä perusteella. Kai minä saan omallani tehdä mitä haluan. Katsotko sinä karsaasti sitä, että minä olen hyvä? Miksi tämä on tärkeää? Siksi, että se on meidän ainoa toivomme. Silloin sinullakin ja minullakin on mahdollisuuksia. Miksi se tekee iloiseksi? Siksi, että silloin me voimme oman itsemme ja omien ominaisuuksiemme sijasta turvata siihen, mikä on meidän ulkopuolella. Siihen, että meillä on hyvä ja ihmisiä rakastava Jumala. Hän armahtaa, hän nostaa, hän kantaa sinua tänään. Tämä armo ei johda eikä sen tule johtaa välinpitämättömyyteen, vaan vastuunottoon. Se vapauttaa rakastamaan, ei tuhoamaan. Se vapauttaa tavoittelemaan hyveitä, ei oikeuttamaan paheita. Tänään teidät, rakkaat diakonian virkaan vihittävät Ellen ja Kirsi-Maria, vihitään ja lähetetään välittämään juuri tätä Jumalan armoa, hyvyyttä, ihmisrakkautta. Se ei kulu eikä se vähene, kun sitä käytetään. Se kuuluu kaikille, eikä sitä tarvitse pihistellä. Diakonia on nimenomaan kristillistä palvelua ja auttamistyötä. Se perustuu pohjimmiltaan siihen, kuka Jumala on ja mitä hyvää hän jatkuvasti lahjoittaa. Hän on itsensä lahjoittava rakkaus. Diakonia perustuu siihen, miten Kristus puhui ja toimi. Hän antoi esimerkin palvelevasta, itsensä lahjoittavasta rakkaudesta. Ja te olette tulleet siitä osallisiksi. Astukaa nyt sen palvelukseen. Sillä ei ole mitään mahtavampaa kuin olla Kristuksen palveluksessa ja osaa lähimmäisen rakkauden kansanliikettä tai suorastaan jumalallista liikettä. Vihkimys ei ole vain oikeudellinen toimi eikä vain yleisen arvostuksen osoittamista, se on pyhä toimitus, jossa teidät vihitään hengelliseen virkaan, jossa teille välitetään armolahja, karisma, pyhän hengen lahja, hoitaa diakonian virkaa arjen keskellä. Ja sehän käy ilmi teille pian luettavasta Raamatun lukukappaleesta. Älä lyö laimin armolahjaa, jonka sait, kun vanhimmat panivat kätensä sinun päällesi. Eli positiivisesti muotoiltuna, käytä rohkeasti armolahjaa, jonka sait, kun sinut vihittiin virkaan apostolisen perinteen mukaisesti, rukouksin ja siunaavien käsien alla. Vihkimys on siis karismaattinen tapahtuma. Se antaa ja välittää armolahjan. Se ei välttämättä tunnu fyysisinä oireina. Ja silti se on totta. Se on totta Jumalan lupauksen ja käskyn perusteella. Vahvistakoon se teidän iloista luottamusta siihen, että hän, joka kutsuu, on teidän kanssanne. Pyhä henki, joka lahjoittaa viran, kulkee teidän kanssanne. Vahvistaa teitä vaikeuksissa, lohduttaa väsymyksen hetkinä, tuo iloa ja myös siunaa työnne joka päivä. Herra olkoon teidän kanssanne.
yhdessä seurakunnan kanssa. Käytämme uskon tunnustuksessa Nikean tunnustusta, joka löytyy virsikirjan viimeiseltä aukeamalta. Me uskomme yhteen Jumalaan, kaikkivaltiaaseen Isään, taivaan ja maan, kaiken näkyvän ja näkymättömän luojaan. Me uskomme yhteen Herraan, Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, joka on syntynyt Isästä ennen aikojen alkua. Jumala Jumalasta, valo valosta, tosi Jumala tosi Jumalasta. Syntynyt, ei luotu, joka on samaa olemusta kuin Isä ja jonka kautta kaikki on saanut syntynsä, joka meidän ihmisten ja meidän pelastuksemme tähden astui alas taivaista, tuli lihaksi Pyhästä Hengestä ja neitsyt Mariasta ja syntyi ihmiseksi. Ristiinnaulittiin meidän puolestamme Pontius Pilatuksen aikana. Kärsi kuoleman ja haudattiin, nousi kuolleista 3. päivänä, niin kuin oli kirjoitettu. Astui ylös taivaisiin, istuu Isän oikealla puolella ja on kirkkaudessa tuleva takaisin tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja jonka valtakunnalla ei ole loppua. Me uskomme Pyhään Henkeen, Herraan ja eläväksi tekijään, joka lähtee Isästä ja Pojasta, jota yhdessä Isän ja Pojan kanssa kumarretaan ja kunnioitetaan, ja joka on puhunut profeettojen kautta. Uskomme yhden pyhän yhteisen apostolisen kirkon. Tunnustamme yhden kasteen syntien anteeksi antamiseksi. Odotamme kuolleiden ylösnousemusta ja tulevan maailman elämää. Seurakunta voi istua. Kirsi Maria ja Ellen, tahdotteko Jumalan avulla pysyä lujina tässä kirkon uskossa ja vahvistaa siinä seurakuntalaisia? Kuulkaa nyt, mitä hyvä Jumala sanassaan teille lupaa ja mihin hän teitä kehottaa. Johanneksen evankeliumista. Ette te valinneet minua, vaan minä valitsin teidät. Ja minun tahtoni on, että te lähdette liikkeelle ja tuotatte hedelmää, sitä hedelmää, joka pysyy. Kun niin teette, Isä antaa teille kaiken, mitä minun nimessäni häneltä pyydätte. Tämän käskyn minä teille annan. Rakastakaa toisianne. Paavalin ensimmäisestä kirjasta korintolaisille. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielellä, mutta minulta puuttuisi rakkaus. Olisin vain kummiseva vaski tai heliseva symbaali. Vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, vaikka tuntisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon, ja vaikka minulla olisi kaikki usko, niin että voisin siirtää vuoria, mutta minulta puuttuisi rakkaus, en olisi mitään. Vaikka jakaisin kaiken omaisuuteni nälkää näkeville, ja vaikka antaisin polttaa itseni tulessa, mutta minulta puuttuisi rakkaus, en sillä mitään voittaisi. Tahdotteko kolmiyhteisen Jumalan nimessä ryhtyä diakonian virkaan ja hoitaa sitä oikein ja uskollisesti Jumalan sanan ja kirkkomme tunnustuksen mukaisesti? Pietarin kirjeen 4. luvusta. Palvelkaa kukin toistanne sillä armolahjalla, jonka olette saaneet. Jumalan moninaisen armon hyvinä haltijoina. Joka puhuu, puhukoon Jumalan antamin sanoin. Ja joka palvelkoon voimalla, jonka Jumala antaa, jotta Jumala tulisi kaikessa kirkastetuksi Jeesuksen
ja valta aina ja iankaikkisesti. Aamen. Paavalin ensimmäisestä kirjeestä korinttilaisille. Armolahjoja on monenlaisia, mutta henki on sama. Myös palvelutehtäviä on monenlaisia, mutta Herra on sama. Jumalan voiman vaikutuksia on monenlaisia, mutta hän, joka meissä kaikissa kaiken vaikuttaa, on sama. Hän antaa hengen ilmetä itse kussakin erityisellä tavalla yhteiseksi hyödyksi. Tahdotteko saamillanne armolahjoilla palvella ihmisiä Kristuksen esikuvan mukaisesti Jumalan kunniaksi ja seurakunnan rakentumiseksi? Paavalin ensimmäisestä kirjeestä Timoteukselle. Kenenkään ei pidä väheksyä sinua nuoruutesi vuoksi. Näytä sinä uskoville hyvää esimerkkiä puheissasi ja elämäntavoissasi, rakkaudessa, uskossa ja puhtaudessa. Lue seurakunnalle pyhiä kirjoituksia, kehota ja opeta ahkerasti siihen saakka, kun tulet. Älä lyö laimin armolahjaa, jonka sait silloin, kun vanhemmat profeettain sanojen perusteella panivat kätensä sinun päällesi. Huolehdi tästä kaikesta ja toimi näin, jotta kaikki näkisivät sinun edistymisesi. Valvo itseäsi ja opetustasi, pidä kiinni näistä ohjeista. Silloin pelastat sekä itsesi että ne, jotka kuulevat sinua. Tahdotteko elää niin, että olette esikuvana seurakunnalle? Kaikkivaltias Jumala, auttakoon teitä pitämään sen, minkä olette luvanneet. Sillä valtuutuksella, jonka Kristuksen kirkko on Jumalan tahdon mukaisesti minulle antanut. Vihin teidät diakonian virkaan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Jeesus sanoo, jos joku tahtoo olla minun palvelijani, seuratkoon minua. Missä minä olen, siellä on oleva myös palvelijani.
Jumala Isämme, me kiitämme sinua siitä, että suuressa rakkaudessasi meitä ihmisiä kohtaan lähetit ainoan poikasi Jeesuksen Kristuksen meille vapahtajaksi, sielujemme paimeneksi ja ylipapiksi. Meidän pelastuksemme tähden hän oli kuuliainen ristinkuolemaan asti. Sinä olet korottanut hänet yli kaiken. Kansasi keskuudesta sinä valitset evankeliumin palvelijoita, niin että ihmiset tulisivat osalliseksi hänen tuomastaan pelastuksesta. Me rukoilemme sinua. Anna tänään vihityille palvelijoillesi, Ellenille ja Kirsi-Marialle, Pyhän Hengen lahja. Anna heille kestävyyttä rakkauden palveluvirassa, taitoa kuunnella ihmisten hätää ja voimaa julistaa sinun sanasi. Anna heille rohkeutta puolustaa oikeudenmukaisuutta ja totuutta ja kärsivällisyyttä rukoilla. Vahvista heidän uskoaan, toivoaan ja rakkauttaan. Tätä pyydämme poikasi Jeesuksen Kristuksen kautta, joka sinun ja Pyhän Hengen kanssa elää ja hallitsee iankaikkisesta iankaikkiseen. Pyydän teitä nyt nousemaan ja kääntymään seurakuntaan päin. Rakkaat kristityt, me olemme nyt yhdessä saattaneet nämä Jumalan palvelijat Ellenin ja Kirsi-Marian diakonian virkaan. Ottakaa heidät rakkaasti vastaan, tukekaa heitä heidän työssään ja kantakaa heitä rukouksissanne hyvän Jumalan eteen. Nyt taputetaan. Jeesus sanoo, minä olen teidän kanssanne joka päivä, aina maailman loppuun asti. Lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten. Aamen.
yhteisten asioiden puolesta. Ja rukousaiheiden välissä käytämme rukouslauluna virttä 919. Pyhä Jumala, kuule rukouksemme, kun tulemme sinun eteesi. Tuomme eteesi ne perheet, joita on siunattu syntymän ihmeellä. Ota suojelukseesi se pienokainen, joka on nyt otettu meidän seurakuntamme yhteyteen. Siunaa Livia, Emilie, Huolmania. Anna hänen kotiinsa rakkautta ja lämpöä. Jumala, sinä olet antanut avioliiton suureksi rakkauden lahjaksi kahden ihmisen välille. Siunaa Jani Petteri Sormusta ja Katriina Teatuulia Rossia sekä Janne Tapio Pekkalaa ja Anna-Reetta Ojaa, jotka aikovat nyt solmia avioliiton. Anna heille keskinäistä yhteyttä, tahtoa rakastaa sekä halua pyytää ja antaa anteeksi. Elämän ja kuoleman Herra, sinun kasvojesi edessä sukupolvet tulevat ja menevät. Olet nyt kutsunut luoksesi seuraavat seurakuntamme jäsenet, Pauli Ilmari Korhosen 78-vuotiaana ja Teemu Emil Valtteri Koposen 34-vuotiaana. Jumala, anna ikuisen valosi loistaa heille. Lohduta surevia omaisia ylösnousemuksen ja jälleen näkemisen toivolla. Rukoilemme diakonian virkaan vihittyjen Ellenin ja Kirsi-Marian puolesta, heidän omaistensa, perheittensä ja kaikkien läheistensä puolesta. Pyhä Jumala, vahvista virkaan vihittyjä pyhällä hengelläsi niin, että he olisivat sinun uskollisia todistajiasi ja tekisivät työtä seurakuntasi rakentumiseksi ja sinun kunniaksesi. Auta heitä säilyttämään elämässään toivo. Auta heitä kohtaamaan lähimmäisensä viisaasti ja kärsivällisesti. Vahvista heitä väsymyksen hetkinä. Täytä heidät rauhallasi ja anna heille luottamus, että sinä olet aina heidän kanssaan. Rukoilemme johdatusta myös vihittyjen seurakuntiin, työyhteisöihin ja yhteiseen työhön seurakuntalaisten ja vapaaehtoisten kanssa. Jumala, tuomme eteesi kaikki yksinäisyydestä kärsivät, sairaat, masentuneet ja kuolevat lähimmäisemme. Ole heidän kanssaan, kanna ja lohduta heitä. Ole lähellä heitä, jotka elävät taloudellisen hädän keskellä.
Siunaa monenlaisten haasteiden keskellä eläviä lapsiperheitä ja anna uskoa tulevaisuuteen. Rukoilemme kirkkosi puolesta, seurakuntiemme, hiippakuntamme ja piispamme Jari Jolkkosen ja hänen perheensä sekä työtoveriensa puolesta. Anna kirkollisi ykseys ja rauha. Siunaa lähetystyötä ja seurakuntiemme nimikkolähettejä ja kohteita. Siunaa hiippakuntamme kumppanuuskirkkoa, Jordanian ja Pyhänmaan kirkkoa ja sen piispaa Sani Ibraham Asaria. Rukoilemme maamme ja kansamme puolesta. Anna päättäjille viisautta ja halua oikeudenmukaisuuteen. Anna rauhan vallita keskellämme. Poista meistä välinpitämättömyys ja itsekkyys. Siunaa niitä, jotka huolehtivat rajojemme turvallisuudesta. Herra, auta tätä kärsivää maailmaasi. Ole lähellä sodan ja levottomuuksien keskellä eläviä. Taivuta kansojen johtajat rauhaan ja poista heistä järjetön koston ja vallan himo. Ihmisiä ja asioita, jotka nyt haluamme tuoda sinun eteesi. Kuule siis hiljainen rukouksemme. Armollinen Jumala, sinun käsisi me jätämme kaikki ne asiat ja ihmiset, joiden puolesta olemme halunneet rukoilla, sinun armoosi ja laupeuteesi luottaen, Jeesuksen Kristuksen, pelastajamme ja Herramme kautta. Ja seuraavan virren aikana kerätään kolehti Kuopion hiippakunnan seurakuntien diakoniatyön tukemiseen. Ja kolehtiin voi osallistua myös Mobile Payn kautta ja numero on nähtävissä kirkon eteisissä ja se toimii hetken myös messun jälkeen.
Herra olkoon teidän kanssanne. Ylentäkää sydämenne. Kiittäkää Jumalamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Hänessä sinä olet ilmaissut rakkautesi ja kirkkautesi. Sinä lähetät yhä seurakunnalle palvelijoiden rakkauden työhön, jotta kirkkosi voisi julistaa suuria tekojasi. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Ja pyhä. Sinä annoit elämän koko luomakunnalle ja loit ihmisen omaksi kuvaksesi. Sinä et jättänyt meitä synnin ja kuoleman valtaan, vaan lupasit profeettojen kautta pelastuksen päivän. Ja kun aika koitti, sinä lähetit poikasi. Hän syntyi ihmiseksi ja lunasti meidät ristillä. Hänessä sinä teit rauhan kanssamme. Me rukoilemme sinua. Lähetä pyhä henkesi ja siunaa nämä lahjat, tämä leipä ja viini, joiden kautta tulemme osalliseksi Kristuksen ruumiista ja verestä, kun vietämme pyhää ehtoollista niin kuin hän itse on meitä käskenyt. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi, niin usein kuin te siitä juotte. Tehkää se minun muistokseni. Me muistamme poikasi pelastavaa kärsimistä, kuolemaa, riemullista ylösnousemusta ja taivaaseen astumista. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Että ottaisimme uskossa vastaan ehtoollisen lahjan, tee meistä yksi ruumis Kristuksessa ja johdata meidät rakkauden tekoihin, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan,
hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikki valtias Isä Pyhän Hengen yhteydessä. Kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Rukoilemme yhdessä. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi. Myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi. Niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Jakopisteestä molempien sivulaivojen päästä ja täältä alttarilta. Autuaita ne, jotka on kutsuttu Karitsan hääaterialle, tulkaa, kaikki on jo valmiina.
Me olemme nyt ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen, hänen ruumiinsa ja verensä sakramentti. Kätkikööt, varjelkoot ja johdattakoot meidät taivasten valtakunnan juhlaaterialle. Aamen. Taivaallinen Isä, me kiitämme sinua ehtoollisen lahjasta, jolla vahvistat uskoamme sinuun. Kiitämme sinua pyhästä hengestäsi, jonka annat meille tehtäviimme kirkossa ja maailmassa. Kiitos, että lähetät väkeä elon korjuuseesi. Suo, että sovituksen sanomaa julistettaisiin kaikkialla. Anna meidän kerran päästä sinun valtakuntasi iloon. Tätä pyydämme poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Nouskaamme kiittämään Jumalaa. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Lähtekää nyt rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten.